Ainutlaatuinen Lohjan lauttaravintola Kaljaasi kelluu kauniilla Lohjanjärvellä. Se tarjoaa asiakkaille mahdollisuuden nauttia takuuvarmasti kauniista järvimaisemasta iloisessa ilmapiirissä. Meillä voit järjestää häät, polttarit, yritystilaisuudet tai muita juhlia. Ainutlaatuinen sijainti ja kauniit järvimaisemat ympärillä tuovat upeat puitteet unohtumattomille tilaisuuksille. Meillä on B-oikeudet ja voimme järjestää pikkulämpimiä ja muuta pientä purtavaa. Ryhmille järjestämme ruokailun tilauksesta. Lue lisää kaljaasi.com.